Ciao Mikulin tosiaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me tosiaan pelaillaan vähän Hunger Gamesia Mobileksissä. Ja tervetuloa tosiaan uuden videon. Pelataan Beastmasterkin Tilamapissa. Kikoshi Islands, eli Islands, ja peli alkaa 5 sekunnin sisällä. Jee. Katsotaan mitä tästä matsista tulee. Toivottavasti tää menee hyvin, toivottavasti voitetaan, toivottavasti me lähdetään vaikka tonne suuntaan. Toi oli ihan hyvä idea. Otetaan tuo keskimmäinen, sitten tulee vähän taaksepäin, otetaan nämä molemmat chestit, jos niitä ei lootattu. Otetaan tuo keskimmäinen alempi. Vielä tarkkaan ottaen. Niin kuin näin. Tosi hyvä. Me saatiin melkein Ironfallit midistä. Ei yhtään paha. Niin kuin en usko, että häviän ainakaan. Ja jos häviän, niin en ainakaan ihan heti ekalle ihmiselle. Paitsi jos se on häkkäri. Jota tää tuskin on. Missä olet? Okei, se lähtee sinne suuntaan. Annetaan sen mennä, mut me halutaan nää luut, tai mä haluan nää luutet täältä, niin saatiin pahan oma rauha tänne. Koska en nyt heti jaksaisi ihmisiä rupea pieksennellä silleen niinku ihmisiä vaan tulee, kun ne näkee niitä ilotulitteita silleen haluan clean upin. No et saa, haluan clean upin. No et saa, haluan clean upin. No ehkä kolmas saa silleen. Please. No niin, me ollaan full armor ja meillä on kivimiekka jo. Mä oon vähän harmittanut, että mä ei tapettu sitä ihmistä, mutta tarttisin vaan semmosen kivan jutun nimeltä Expa. Eli me saatais sillä semmonen enchantattu kivimiekka. Miksi mä inhoon vesitaisteluita? Miksi ihmiset on vesissä? Siellä se tulee. Eikö se nyt? Please, koira, paino vittu. Se vaan kuuluu ja puh, täältä jostain. Vitsi, tää on kyllä yks sankari. Tuu nyt pois sieltä veneestä. Tule. En jaksa venaa, mene pois. Kuole. Hirtä itse. Saatana. Pitää olla tollinen mulkku. Jos et saa nyt pois veneestä. Tuu pois! Tapellaa! Noni, aha, se tuli heti, kun se näki mut. Ei tarvinnut välttämättä piiloa. Pitäisikö ottaa kritiä tätä mua? Miksikö hän? Noloa myöntää, mut mä en oikeesti osunut tohon ihmiseen kunnolla. Sen kritit-taktiikka vähän niinku vörkkas liian hyvin. Okei, näitä Iron House ei välttämättä kannata laittaa tähän suoraan. Onneksi kukaan ei ole tulossa tänne päin ainakaan, niin sinänsä ihan helpotus minulle. Oi oi, teistä mikä on ketuttavaa. Tausta äänet. Mä oon huomannut, että täällä ei ole oikeasti edes 8 minuuttia hiljasta päivän aikana, silleen mä pystyisin kuvata. Ja sit kun mä pystyn, niin sit mä silleen, jes, tää on onnistumassa. Vittu, mä kuolin. Tosi kiva. Olkaa hiljaa! Pitäkää turpanne kiinni, ihmiset, please. Inhoan ihmisiä, en rakasta ihmisiä enää. Koska en rakasta ihmisiä koskaan. I hate people. No tossa nyt ei ollut mitään järkeä. Mutta 134 blokkia. Mulla on jopa ovi kiinni, he, ajatelkaa. Mä oon yläkerrassa, mulla on ovi kiinni. Ja toi kuuluu silti tänne. Mä en tiedä kuinka kova se kuuluu mikkiin, mut niinku shut the fuck up, please. Okei, nyt se ainakin huutaa. Se ei saanut varmaan jotain nyt, niinku en tiedä. En jaksa kiinnostua, ei puhuta asiasta enempää. Siis please, tule tänne päin. Minä ei syö, minä vain puraa se koko pään irti. 128. No remaining uses. Come on. Mä voisin niinku olla kuolematta tälle ihmiselle, kun mä en pistele tätä. Mut se on sen verran lähellä rajaa, et en kuule osaa sanoa. Varmaksi. Aha, se on tällainen no armor tyyppi. Paitsi on siellä kultakengät. Lol. Ihan hirveä saavutus. Vittu kun pitää olla tällainen paskakone mulki. Nice. Miksi mä yppäsin tänne veteen? En tiedä. Toi oli ihan huono idea. Hyvätä veteen, nyt mä yppään jokaisesta tahalleen. Tai vahingossa veteen, en tahalleen kyllä. XT. Tosi ei ole mitään järkeä. Tuu.
En ainakaan yritä estää tausta ääniä. XD, kyllä yritän. Mut tosissaan, tervetuloa uuteen videoon. Arvatkaa mitä mä tein tänään. Mä kävin motonet, jos arvatkaa mitä mä ostin. Synteettistä 2000-öljyä mun derbiin. Arvatkaa mitä muuta mä ostin. Mä ostin liittimä, arvatkaa mitä vielä. Mä ostin filkkuja. Koska mun oikea takavilkku lahos, mä halusin, että ne on symmetriset, joten siellä ei ollut toista samanlaista. Sitten mä ostin vain kaksi takavilkkua. Mutta mulla ei takavilkku eri väriset. Toisto on oranssi, että toisto on ihan semmoista vaaleita, ja sitten tulee oranssia valoa. Sille. Okei. Näin juuri. Toi oli aika huonosti selitetty, mutta täällä on ihminen, jolla on aurit chestplate. Tuolla on ihminen, jolla on myös auron fullit. Synto! Toi oli oikeesti aika kliini. Ei sillä ole kairo fullit, sillä on yhtä hyvät kamat kuin mulla. Missä se on? Tossa. Ai se menee tonne. Nice. Sitten mä pystyn nyt tehdä tän. Voi kakke. Tää on ihan rauhasta. Projectile Protto, come on. Blast Protto, come on. Mä en aika Blast Protto tarvi mihinkään. Mennään tänne. Piestään tää ihminen. Elävältä. Au. Paitsi jos tää AD Skywalker tulee backstabbaan mua. Hei, come on, tapellaanko? Haluatko tapella? Haluatko turpas? Ai vittu. Synto tulee. Tai synte. Keto, elikä. Synto, joo. Se on samanlainen viitti kuin mulla silloin samanlaista armoa. Silloin on parempi miekka. Voiko sä AD painua ystävällisesti perseeseen, koska kukaan ei kaipaa sua. Painu vittuun. Please. Synto, sinä kans. Ei, mä haluan tappaa tonne. Au. Au, mä ajattelin, että mä käännyn, mutta en mä pysty. Nyt tapellaaks? No, haluatko tapella, hä? Haluukko? AD, please. Go fuck yourself. Kaikki vaan koittaa kliinaa. Mä otteks sieltä ainakin ne aerohost pois. Ei se sitä, niitä saanut. Hei! Oli hyvä idea. Nice, se on ihan pirulavi. No, aina se lovi. Okei, okay, nyt tähän näin. Tuo on aika noob taktiikka, mutta mistä? Kyllä on tosiaan taktiikka, että vaan backstabbaa mua koko ajan. Vaikka me ei steamattu tai mitään, mutta me tiedät, että tää on suomalainen. Please go fuck yourself. Go fuck your stinky ass. Koira, pois. Let's kill him. Slash her. En mä tiedä, onks synto kumpi sukupuoli, mutta... Rekt. Rektaalista rekt-toiminta. Mä vihaan tätä tilannetta. Mulla on tosi huono tilanne tai muutenkin. Voiks lopettaa tuo knaittaamisen? Go fuck yourself. Okei, okay, synto, tapellaan. Ei oikeesti, mä en halua tappella, koska mä kuolen, mut ei se ole mitään väliä. Haluuks mä vai en, koska mun on pakko. Noni, mä löin sitä, mä löin sitä. Noni, tapellaan. Yes! Mä tapoin sen! Full HP tyyli, oh my god! OMG.
GG. GG. Tää oli tällainen peli. Juu. 26 FPS. Oh my god. Tää oli tosi hyvä peli. Kiitos kun katsoit tätä videon. Mä sain 3 tappoa ja 1 assistin. Kiitos kun katsoit seuraavan videon asti. Se olisi kuitenkin vaan. Ciao.